No niin, tässäpä ollaan talvisessa Pohjois-Savossa kaatokeikalla. 11 puuta oli meillä tapetilla järven rannassa ja tuossa pari jo kerittiin kaataa. Tuolla oikealla näkyvä koivu ja yksi 16 eestä tai 26 eestä ja tämä oli se meidän oikeastaan keikan haasteellisin puu. Pikkusen tänne kameraan päin kallellaan, sitten sen verran järeä, että ei sakset ylettänyt kiinni, niin käytiin, tai minä kävin kiipeämällä viemässä köyvet. En ruvennut siitä ottamaan vilimiä, kun kiipeily ei ole ihan semmoinen meikäläisen spesialiteetti, niin se ei ole kyllä semmoista lasten katsottavat taidetta. Hinata tuommoinen 90-kiloinen tartsani puuhun. Mut. Köyet joka tapauksessa sinne saatiin ja tuonne oli tontinomistaja rakentanut järveen kiinnityspisteen, eli heti kun jää vähän kantanut, niin sinne oli hakattu vähän puuta, että saatiin vetoa. Ehkä joskus pari kuukautta sitten olin käynyt tämän kohteen kaahtomassa. Ja suunniteltiin sitten ajankohta sillä lailla, että jää kestää noiden puiden iskuja. Kolme runkoa, kohan neljä runkoa tuonne jäälle jouduttiin kaatamaan. Mielenkiintoinen tilanne, tässä rupesin tekemään varsinaista kaatosahausta ja tuossa näkeekin tuo halakeema tuonne puuhun, niin melkoinen jysäys kuului nimittäin tässä vaiheessa. Minä jo säikähin, että nyt se rupeaa niin kuin jostain kohti halakeemaan ja kiireesti kiilaa taakse. Ei nyt ihan huonot mennyt housuun, mutta ei kaukanakaan. Ei se sitten kuitenkaan niin kuin päällepäin halennut mistään. Joku sisäinen jännitys siellä vaan niin kuin jymähti. Mutta sitä ei tietysti siinä vaiheessa tiedä, kun se korviin kajahtaa. Oli jo sillä niitä Noita halakeemia useimpiakin. En tiedä, oliko pakkanen vai salama vai mikä iskenyt. Joku siellä sitten napsahti puun sisässä, että kuului hyvin sahan ääni ja kuului soijanten läpi. Sinne molskahti se. Sitten toinen mielenkiintoinen puu oli tässä. Eli oli tehty tuommoinen klapikasa tyve ympärille ja taljattava puu. Aika vaikea tuosta olisi tunkilla ollut sitä kaataakaan. Niin lyöttiin sakset kiinni ja ei muuta kuin sitten halkokiipeilijäksi. Ja sen verran niin kuin jyrkkärinteinen oli tuo kasa, että sitä joutui kyllä vähän hajauttamaan, että pääsi kunnialla tuonne päälle ja puussa nyt ei sinällään niin kuin mitään ihmeellistä. Veto otettiin tuosta jo kaadetusta rungosta sen verran järeä runko, että kestää kyllä vetopisteenä. Ja teleskooppivarrella sakset kiinni ja ketjuviputaljalla vetoja. Ja sinällään ihan perus tämmönen taljakaato, ei mitään muuta ihmeellistä kuin, että vähän pitempään kantoon päästiin tekemään. Eli olisiko siihen joku nyt 3,5 metriä jäänyt kantoon.
sinällään ihan helppo. Pakoreittiä vähän vaikeampi varmistella tuossa. Tai ajattelin, että ei sitä tarvitse suotta lähteä tuosta niin kuin liukumäkeä ottamaan. Sitten, olisikohan puuta mä nyt jo olin kaikkia, ei vittinyt kuvata. Mänty tuossa kuuseen vieressä. Ja vaikka kuvassa näyttää, että se on niin kuin jo menosuuntaan kallella, niin itse asiassa tuosta saksien kohdalta se lähtee taittamaan aika nätisti tuonne taaksepäin. Ja katsottiin, että painopiste on sen verran taaksepäin tai runkon päällä, että vaatii taljavedon. Ja ei se nyt niin hirveän paljon enemmän vie aikaa, vaikka sinne sakset lyö kiinni ja rakentaa vedon silloin, kun on kaksi miestä käytössä verrattuna tunkkikaattoon. Ja varmaan päällehän näissä on pelattavaa, että menee kaikki kunnialle. Sinällään ei niinku mitään uutta eikä ihmeellistä tässä käydä. Et. Perustaljakaata. Kiilat aina varmistuksessa, varsinkin tämmöisellä kelillä, kun pakkasta oli parikymmentä astetta, niin se puu on vähän rapsakampaa kuin mitä se on. On silloin, kun se on täysin sulaa. Äänestä kuuluu, että puu on lähdössä.